Joo, eli just tuli pestyä hampaat ja se olisi nukkumaan mennyt aika, että kellokin tulee just sopivasti 9, niin päästään nukkumaan pitkästä aikaa. Tuli vähän pimeetä äsken, kun pistin valot pois, niin ei varmaan näy tähän videolle, mutta nyt taas näkyy, kun tullaan taas tähän. Justi tota, pesin tota hampaat ja sitten otin yhden laskun tosta, noin mikä pitää maksaa huomenna ja tällaista näin, eli raha mikä huomenna tulee, niin se huomenna menee melkein saman tien, että sen. Eli rahat melkein huomenna sitten menee taas näihin laskuihin. Se, niin, mä laskin, että siinä on onko siinä nyt melkein 500 edestä? Joku sen verran siinä olisi niitä. Sanotaan, no joo, joku 500 edestä siinä on niitä laskuja. Ja mä just voin saada sen, just sen verran, mitä mulla on laskujakin on, niin mä saan ehkä, saan huomen, niin kuin saan sen verran, että se ei kerkeä kuin kerran käymään tilillä ja se on saman tien, se lähtee oikein vauhdilla. Käteen ei jää edes kuin, mitä mä laskisin, että 20-30 ehkä jää, voi jäädä käteen. Voi jäädä sitten, että joo, että laskuja on taas niin saatanasti, mutta ei sille voi mitään. Ei siitä sen enempää laskuista, eli joo. Sitten tuli just hetkistä katsottu tämä. Tästä ei sen ihmeempiä, käykää ihmeessä kattoon kotisivuja ja muutakin, että sieltä löytyy jonkunlaista tietoa kans, mutta tää oli ihan hyvä, 5/5. Eli joo, mä tästä tumppaan tämän videon eteenpäin ja lähden tästä nukkumaan tänne, kun tää on saatu eteenpäin, niin lähden tästä sitten nukkumaan, niin pitkästä aikaa yritän päästä ennen 9 nukkumaan, ettei koko ajan menisi sinne yli 11, yli 10. Joo, eli näihin kuviin ja näihin hyvät yöt kaikille, eli hyvää yötä näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.